Ja tota, treenit on tehty. Nesteytyskunnossa. Hengissä jos selviää. Niin, se on aika kova tavoite. Ilman luumurtumia. Itse asiassa ollaan ihan Extreme Run -neitsyitä kaikki ensimmäistä kertaa. Odotetaan suuria, kuten huomaa. Ihan käytiin plastiikkakirurgilla tuossa tätä varten. Me ollaan käyty 4 vuotta ja Extreme Runilla. Pidetään hauskaa esteistä läpi. Neljä! Kaksi! Astua! Rapula. Eikö nämä persemäet ole pahimmat? Persmäki. Koske. Tiimihenki. Ehat on tiimihenki. Kaveri ei ole teitä. Kyllä. Niinpä se huippufiilis, kun oikeesti pääsitte ylös, kun tuntui, että olikin jossain välissä lähti vaan alas. Entiin kyllä vaan yksi kierros, mutta ollaan voi. Kyllä. Näillä vetkeillä ne ihan. Mahtavaa huomenna, että porukka tulee hyvyssä sun maaliin, koska se on tämän Extreme Runin tarkoitus. Nimi nyt sehän viittaa siihen, että tää olisi hirveen raskasta ja hurjaa, mutta kyllä nyt tässä enemmän ollaan pitämässä hauskaa ja totta kai hyvästä syystä. Kiva tapahtumaa ja kiva porukka ja hirveen hieno. Pelottavaa. Haastavinta oli se kaikkein korkein torni. Se. Joo, se oli kaikkein haastavinta, koska mä kierrätsin sen.